Ja tervetuloa Polleparkin kilpailuihin. Kilpailujen johtajana Leini ja se Heidi tänään täällä Jyväskylän ratsukoista. Meillä on isot kilpailut. 83 starttia oli ilmoittautunut tälle päivälle. Aamu 9:ltä aloitettiin ja ilta 8:ltä myö lopetetaan. Meillä on 2 kakkostason luokkaa, helppo B, helppo A. Ja sitten 2 kolmostason luokkaa, helppo A, vaativa B. Ja isot kisat saatiin tänäkin vuonna. Meillä on valttikorttina Keski-Suomen suuri maneesi. Meillä on verryttelyryhmiä, eli täällä mahtuu verryttelemään 5 ratsukkoa kerralla. Ja sitten on suoritusalue omana osanaan. 2 viikon päästä jatketaan kilpailuja kolmostasolla. Siellä on sitten kakkostasolla helppo B, helppo A, kolmostasolla helppo A, vaativa B, vaativa A. Ja ennen sitä vielä jatketaan huomennakin, eli silloin Keski-Suomen alueen hallimestaruudet ratkotaan 5 eri kategoriassa. Ja totta kai siihen päälle vielä 1 avoin helppo A-luokka. Eli niillä spekseillä mennään Polleparkissa eteenpäin. Meillä on kouluratsastuspainotteinen seura, joka rakastaa järjestää näitä isoja kisoja. Nämä on meidän niin kuin kevään ponnistukset ja sitten Päijänne Dressage Days on tuolla Korpilahden suunnalla yhteistyössä Korpilahden ratsastajien kanssa heinäkuun ensimmäisenä viikonloppuna tänä vuonna. Ja siellä kilpaillaan kolmostasolla perjantai, lauantai, sunnuntai ja siellä meillä on myös lisäksi sitten vammaisratsastusta. Ei muuta kuin tervetuloa 2 viikon päästä, jos ei vielä huomenna nähdä, tai sitten kesällä viimeistään Korpilahdelle Saakoskelle.